Ja siinä teille taas alkujingle. Meikäläinen on Mustosen Petteri ja tervetuloa Lätyn-levityksen pariin. Ja tänään meillä olisi sitten levitettävänä Sargassuksen Vitruvian Race-albumi, joka pitää sisällään 8 kappaletta, eli Spirit of Gravity, Carving the Veins of God, The Lone Idol Grows in Shade, Judgment of the Four, Pahat veräjät, On the Shoulders of Atlas, Vitruvian Race ja Zealot. Ja kesto on sen 44 minuuttia 6 sekuntia Spotifyhin on luottamista. Ja touhu alkaa Spirit of Gravitylle, jonka alun kuolemankarjaisu käynnistää armoa antamattoman black metal tykityksen, joka jatkuu pitkin säkeistöä ja nauttien kivoja riffibritkeä siinä välissä. Ja se johdattelee meidät ensimmäiseen kliiniin väliosaan, jossa saadaan kauniita sointuja, hieman kliinejä vokaalejakin. Ja loppupuolella saadaan vielä lisää bläkkispaukettää noita kliinejä sointuja pienen tremolon väliosan kanssa. Carving the Veins of God heittää sitten sellaisen mukavan kierrepallon kuuntelijan kouraan ja toi koko albumin juju alkaa pikkuhiljaa avautua, kun alussa saadaankin hieman sellaista jatsahtavampaa meisinkiä. Ensimmäiset kunnon proge-elementit tulee esille intron jälkeisessä säkeistössä. Tempoa tippuu ja tahtilajia vaihtuu useampaan otteeseen ja siitä saadaan taas kertosäkeeseen menevää tykitystä. The Lone Idol Grows in Shade tarjoaa melodisen arpekkioiden ja rumpujen yhteistyötä, joka jatkaa matkaansa kohti hieman duumahtavampaa säkeistöä, mutta onneksi ei olla niitä tuplapasareita unohdettu. Biisin keskivaiheella saadaan taas täyslaidalle niitä proge-elementtejä, kun rumpukompi vaihtuu makeasti kesken niiden dissonanssisten arpekkiokuvioiden, tai kuvion yhtähän se vetää siinä useampakin kertaa, ja siitä päästään sitten taas perinteisemmän blackiksen äärelle. The Judgment of Four alkaa suhteellisen suoraviivaisella jammailulla ja vähän sellaisen immortalmaisella riffittelyllä. 2 minuutin nurkilla saadaan ensimmäiset menon muuntelut tähän värssyyn ja siitä saadaan oikea kiva vauhdin nostatus, joka vaihtuukin sitten aika yllättäen sellaisiin kauniisiin sointuisiin ja rauhalliseen soitantaan. Ja sitten kuullaakin jo albumin ensimmäinen soolo, mikä oli oikein mukava. Ja Pahat veräjät onkin sitten Lätyn ainokainen suomenkielinen värssy, joka on aika pitkälti suoraviivasta bläkyä, joka vaihtuu sitten säkeistössä kliinien ja murjonoiden vuorotteluun, rytmikkään rumputyöskentelyn, kliinin kitara ja basson soidessa rauhallisesti taustalla. Ja On the Shoulders of Atlas on meikäläisen suosikkikappale tällä albumilla, mikä on sinänsä jännä. Mulla ei tästä aika vähän sanottavaa, että joka nurkan takana on aina kiva yllätys ja toi intro on aika nannaa. Tykkäsin siitä tosi paljon. Ja sitten meillä on albumin nimikkokappale, eli Vitruvian Race, joka alkaa tutulla kliinillä kitaroinnilla vaihtuen konekivääritulleen kaltaiseen pläkitykseen. Ja tässä on albumin paras kertosäe, kuten nimikkokappaleelta yleensä suottaa olettaa. Pää lähtee väkisinkin takomaan ees taas. Ja tää oli huomattavasti suoraviivaisempi kuin aikaisempi Atlas, mikä antoi sitten kivaa hengähdystaukoa. Ja sitten vikana on Zealot, joka mun mielestä nyt ehkä vähän oli sellainen, ei nyt varsinaisesti ehkä hutikappale, mutta aika sellainen tasapaksu verrattuna aikaisempiin. Toi kliini ja arpekkioiden ja sutjakkaan rummutuksen yhteistyö on jo tullut noissa aikaisemmissa kappaleissa jo aika tutuksi, niin tässä nyt ei mitään sen kummosempaa. Biisissä on kyllä hyviä doom-elementtejä ja kiva kitarasoolo siellä lopussa. Ja nyt kun lähtee miettimään tätä Vitruvian Racea, niin kyllä päällimmäisenä aatteena on varmaan kaikilla, että tältä niinku Opeth kuulostaisi, jos se olisi metallibändi. Piste. Ja itse en ole mikään suunnaton proge-ystävä ollut koskaan, mutta tämä paketti pysyy kyllä niin hyvin kasassa ja tätä on miellyttävä kuunnella, niin tästä heilahtaa 4.1234/5. Oikein tollain kiva tasaluku. Ja ainoa mikä nyt enää kritiikki mulla saattaa olla, jos sitä voi kritiikiksi ehkä sanoa, enemmän vähän makuasia. Että kun tulee niitä kliinejä hoilauksia, niin ne sais olla vähän kovemmalla tai ne olisi jotain kaivannut jotain jytyä, kun se vähän kuulostaa kuin sellainen baritoni hyttynen lentää sitä ja korvan ohi yöllä, niin kuin sellainen vähän niin kuin tollainen. Mutta muuten ei ole mitään valitettavaa. Ja
Siinä olisi kaikki tällä kertaa, niin me nähdään ensi pätkän parissa sitten. Se on moro.